En mä tietenkään tapaa sitä enää. Mä en halunnut satuttaa sua, mutta nyt mä satutin sua. Anteeksi. Mä oon miettinyt tässä lähipäivinä sellaista, että pitäisikö meidän avata meidän avioliitto? Mitä? Pitäisikö teidänkin saada tavata toisiaan ystävältä kuitenkin toisella jotenkin tärkeintä? Oot sä Julia Grunström? On. Miten se sitten niin kuin käytännössä menisit? Varataanko me Google-kalenterista jotain Matias-vuoroja? Ette kai te ole eroamassa? Ei olla eroamassa, mutta me ollaan Matiaksen kanssa poliamorisia. Mun pitäisi varmaan puhua sun kanssa yhdestä asiasta. Oi sattelä! Rakennan sun sydämesi taloa, mä rakastan sua enemmän kuin Jumala. Rakennan sun sydämesi taloa. Tää ei oo pelkästään mun ja Julia välinen asia, vaan meidän kaikkien välinen asia.